Seuraavana meillä on otsake Mielenterveys- ja päihdesuunnitelman merkitys- ja kehittämisehdotukset. Professori Sami Pirkola tuo kriittisen näkökulman mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaan. Hän on Tampereen yliopiston työryhmänsä kanssa analysoinut suunnitelman tuotoksia tähän asti ja tehnyt myös ehdotuksia, miten tästä eteenpäin. Mielenkiintoinen alustus siis tulossa. Ole hyvä, Sami. Kiitos puheenjohtaja Jukka ja lämpimästi. Kiitos kaikille asianosaisille ja kiitos mahdollisuudesta päästä kertomaan tästä meidän aika tuoreeltaan käytännössä valmistuneesta ulkoisen arvioinnin raportista. Tosiaankin vedin työryhmää, jossa on aika paljon meidän, edustan työnantajani Tampereen yliopistoa, aika paljon Tampereen yliopiston edustajia, mutta myös muita. Koitettiin koota työryhmä, jolla olisi riittävästi laajalaista näkemystä arvioida tätä mielisuunnitelman sisältöä, sen toimeenpanoa ja vaikuttavuutta. Ja mä tässä seuraavassa yritän ehkä ylimalkaisesti käydä läpi vähän sen, mitä me on tehty ja mitä meidän tiedonkeruu ja analyysi on sitten tuottanut ajatuksia, näkemyksiä, johtopäätöksiä ja todellakin lopulta suosituksia tämän suunnitelman ikään kuin jatko tai sen seuraamuksista. Meidän työryhmässä oli huolestuttavan monta dosenttia, jotka olemme nykyään hieman huonossa huudossa. Sitä huolimatta me saatiin tämä projektisuunnitelmamme ikään kuin voitettiin tämä kilpailutus tästä projektisuunnitelmassa. Ja tämä meidän suunnitelma piti karkeasti ottaen sisällään nelivaiheisen tai voisi sanoa nelijalkaisen tiedonkeruun ja siitä tehdyt analyysit ja meidän työryhmän työskentelyn, keskustelun, pohdinnan ja sitten tämän raportoinnin aikataulutettuna. Ja tosiaankin väliraportin jälkeen me nyt eilen luovutettiin sitten tämä luonnos loppuraportista tilaajalle, eli STM:lle. Tämä on ollut hyvin paitsi mielenkiintoista, niin haastavaa työtä. Tämä kysymyksen asettelu ei ole aivan yksinkertainen, mutta toisaalta tämä on hyvin, hyvin kiinnostavaa ja meidän keskustelut on ollut vilkkaita ja rakentavia. Ja itse koen, että me on onnistuttu tuottamaan aika runsas aines tästä, myöskin aika runsaasta ja merkittävästä suunnitelmasta. En tiedä, miten sen julkisuus jatkossa on, mutta niin mä esitän teille sitä nyt pääkohtia seuraavassa. Kysymys on tästä mielenterveys- ja päihdesuunnitelmasta, Mieli 2009 suunnitelma, joka läsnäolijoille on kovasti tuttu, ja itse asiassa täällä on paikalla aika monta sen keskeistä laatijaa ja toiselta eteenpäin viejää, niin kuin tässä on jo todettu. Voi sanoa, että tämä työryhmä on erittäin pitkälle tämmöisen mielenterveys- ja päihdetyön kehittämiseen sitoutunutta, kokenutta väkeä, jolla on näkemystä, tietoa ja ymmärrystä näistä kehityskuluista, prosesseista. Ja oikeastaan tämän arvioinninkin yksi ydin on se, että tässä kysymys ei ole mistään ideariehestä tai ideakimarasta, vaan tosiasiassa pitkäaikaisten historiallisten kehityskulkujen jonkinlaisesta pysäytyskuvasta, tiivistymästä. Ja sikäli siinä mielessä sen arviointi tämmöisenä niin kuin, ikään kuin liikennevalotekniikalla ei ole välttämättä se oikea tapa arvioida, vaan tämä pitäisi katsoa myöskin semmoisena pitkäaikaisena prosessina, josta meillä olisi tärkeämpää niin kuin nähdä, että miettiä, että ollaanko me ylipäänsä tekemässä oikeita asioita meidän järjestelmässä, tunnistetaanko me sellaisia kipupisteitä tai haasteita tai tarpeita, joihin me osataan puuttua ja mennä niistä sitten eteenpäin, ja osataanko myöskin korjata toimintaamme. Ja tästä korjaamistapahtumastahan meillä myöskin on kysymys nyt, kun me arvioidaan tämän suunnitelman sisältöjä ja onnistuneisuutta, että mitä tästä eteenpäin, niin mä tuun sitten ihan lopuksi viimeisissä dioissani siihen. Tähän sisältöön ei sen enempää, tämä on meille kaikille neljine painopistealueineen tuttuja ehdotuksineen, mutta niin mä käyn ne tuossa jäsenyksen hengessä kuitenkin läpi ja ensin esittelen tämän meidän tiedonkeruun vähän tarkemmin. Tämä kysymyksen asettelu, minkä STM tässä teki, niin ymmärrettävästi se piti sisällään jonkunlaisen toiveen siitä, että onko tämä suunnitelma ollut oikein laadittu, onko sen rakenne ollut oikea ja onko sen toimeenpano sujunut niin kuin sillä tavalla, että siitä on ollut jotain hyötyä. Ja tämä tilaus tai toimeksianto oli purettu tämmöisiin alakysymyksiin, joihin me on pyritty kaikkiin kyllä vastaamaan.
Jollain lailla mä ajattelen, että kysymys on siitä, että onko tämän tyyppinen suunnitelma niin kuin politiikan väline vai onko se kenties niin kuin politiikan lähtökohta, eli me ollaan semmoisen asiantuntijuuden ja toimimisen jotenkin hyvin mielenkiintoisessa niin kuin polttopisteessä. Mä nyt tarkastelen tässä sitä enemmän tämmöisenä niin kuin välineenä, niin kuin tarkoitus on ollut, mutta yritetään myöskin vähän miettiä sitä, että onko tämän niin kuin ydin sillä lailla. Tai oikeastaan mä olen sanomassa, että tämän ydin on jossain mielessä hyvinkin niin kuin tärkeä ja merkille pantava, ja niin sen toimeksipano sitten on saattanut jossain määrin, sitä olisi voinut ehkä hieman muutamilta kohdin tehostaa. Tämä meidän tiedonkeruu, niin kuin sanoin, niin koostui neljästä eri osa-alueesta. Me tehtiin keskeisille avainhenkilöille kautta tämän maan tämmöinen sähköinen kysely, jonka sisältö jäsentyi tämän suunnitelman painopistealueiden ja ehdotusten mukaan, ja pyydettiin ihmisiltä tämmöisiä strukturoituja arvioita siitä, miten kukin painopistealue on toteutunut käytännössä heidän alueellaan. Pyydettiin kouluarvosanoja tai 5-luokkaisia pisteytyksiä, ja sitten myöskin avoimia vastauksia niistä esteistä tai myötävaikutteista tekijöistä. Aika moni tässä huoneessa on varmaan tämän kyselyn saanutkin ja siihen vastannut. Meidän vastausprosentti oli hyvä tai huono, 26%, mutta vastausmäärä oli kuitenkin semmoinen, että me saatiin ihan mielenkiintoisia analyysejä tehtyä näistä niin kuin vastauksista ja niiden vastausten jakautumista eri vastaajaryhmien kesken. Että nämä poikkeasi hieman toisistaan, miten eri tahojen tai eri tasojen toimijat arvioi näitä niin kuin tämän suunnitelman eri puolia, sen sisältöjä ja toimeenpanoa. Mä en käy näitä muuta kuin näin kursoisesti läpi, mutta niin toivottavasti tämä raportin sisältö sitten myöhemmässä vaiheessa pääsee tarkempaan tarkasteluun. Systemaattinen tilastoiden poiminta. Me kerättiin aika mittava määrä niin kuin tarjolla olevaa tilastotietoa sairaanhoitopiireittäin tai maakunnittain. Tavoitellen tämmöistä toisaalta niin kuin alueellista vertailuanalyysiä ja sitten tämmöistä aikasarjaanalyysiä. Ja tätä haravointia tehdessä meille jäi sitten käteen tämmöisiä keskeisimpiä indikaattoreita, joita mä tuossa pikkusen sitten vilauttelen näiden painopistealueiden yhteydessä. Tämä oli näiden tilastollinen analysointi sitten niin kuin selittävien tekijöiden osalta ei ollut kovinkaan yksinkertaista, ja oikeastaan me tässä vaan totean vain tiettyjä trendejä, mitä näistä voidaan sitten nähdä ja arvioida, että onko meidän niin kuin kehityssuunnat ollut jollakin tavalla myönteisiä tai positiivisia, ja sitten toisaalta onko meillä merkittäviä alueellisia eroja. Lähinnä näitä asioita voidaan todeta näistä tiedoista. Asiantuntijahaastattelut myös tämän haastattelun kohteita istuu tässä salissa. Me sovittiin, että nämä on luottamuksellisia, eli mä en henkilöi, mutta osa teistä tietää joutuneensa tämän grillin kohteeksi. Eli me tehtiin tämmöisiä 3 vartin tunnin mittaisia teemahaastatteluja, joissa käytiin läpi melko tarkastikin tämän suunnitelman keskeisiä puolia, sisältöjä ja vaikuttavuutta, ja ne tallennettiin. Ja sitten tämmöisten laadullisen tutkimuksen menetelmin ne purettiin ja teemoitettiin ja tehtiin niistä sitten tämmöisiä johtopäätteleviä tiivistelmiä. Tämä oli oikeastaan ehkä tiedonkeruun puolella semmoinen hyvinkin positiivinen yllätys, että saatiin aika hyvää tämmöistä niin kuin punnitsevaa syvätietoa, jota me sitten näissä niin kuin varsinkin johtopäätösvaiheessa voitiin käyttää hyvinkin hyödyksi. Ja sitten aika tärkeä osa tätä meidän arviointia on ollut tähän asiaan liittyvien erilaisten selvitysten ja asiakirjojen taustapaperien läpikäynti. Niitä on käyty sekä kotimaisia että kansainvälisiä aika mittavasti läpi sillä idealla, että vasta ollaanko ikään kuin kartalla. Ja niin kuin sanoin tuossa aluksi, niin sen mielikuva jo voin sanoa sen tässä vaiheessa on, että suunnitelma on ollut hyvinkin tyylikkäästi tämmöisen monenlaisen kehittämistrendin yksi tämmöinen tiivistymä, ja se kävi ilmi myös näissä kansainvälisten suositusten vertailuissa. Tässä Euroopan, WHO:n Euroopan mielenterveystoimintasuunnitelman tavoitteet, jotka erittäin nätisti sijoittuu näihin mielisuunnitelman painopistealueisiin, osoittain sitä, että tässä ollaan oltu jollakin tavalla tämmöisten kansainvälisten kehityskulkujen mukana ihan kiitettävästi. Tässä todettiin jo tämä THL:n rooli, toimeenpaneva rooli. Se on tässä tämän suunnitelman toimeenpanossa ihan tietenkin keskeinen kysymys. Ja tässä on kartta, jota me nähtiin jo jonkun verran, missä nimenomaan näiden THL:n kärkihankkeiden avulla koitettiin konkretisoida näiden painopistealueiden sitten tavoitteiden toimeenpanoa. Ja mä en oikeastaan mene tähän sen pidemmälle
THL esitti omia arvioitaan siitä tuossa aikaisemmin, mutta on tärkeää ymmärtää, että tämän suunnitelman toimeenpanoksi ei ole ollut paljon muuta niin kuin konkreettista niin sanottua tulivoimaa kuin sitten nämä kasteohjelman hankkeet, joista me kuultiin, niistä THL:n toimet ikään kuin ministeriön alaisena tämmöisenä virkatoimijoina. Tämän arvioinnin toteutus, tämä jaettiin tämmöiseen, niin kuin, voisiko sanoa, formaaliseen arviointiin, eli tämän prosessin arviointiin, ja sitten tämmöiseen summatiiviseen arviointiin, johon tämä jälkimmäiseen painottuu, eli siihen niiden vaikutusten punnitsemiseen, mitä tällä suunnitelmalla ehkä on ollut. Ja tämä sitten, että niin, me jäsennettiin tämä ikään kuin prosessinomaisesti itse tähän, tämän ohjelman sisällön ja niin kuin linjausten arviointiin, ja sitten tämän ikään kuin toimeenpanon, toimenpiteiden arviointiin, ja sitten mahdollisiin vaikutuksiin, ja sitten lopulta sitten pyrittiin tekemään tämmöinen jonkinlainen kokonaisarvio johtopäätöksinä ja suosituksina, että se meni tämmöisen WHO on tämän tyyppisten hankkeiden julkaiseman ohjeen mukaisesti kutakuinkin sitä hieman soveltaen, että tässä oli tämän meidän arvioinnin dynamiikka. Tässä näette pienen palan tästä näistä tiedonkeruun niin kuin tiedonkeruun välineistä. Alempana on tämän sähköisen kyselyn tuotetta ja tässä ylempänä on tämän meidän asiantuntijan haastattelun teemotettua ihan ikään kuin esimerkkinä siitä, minkälaisia tiedon palasia meillä oli käytettävissä. Tässä tämmöisenä yleisenä arvioina tämän suunnitelman sisällöstä ja linjauksista ja myöskin vähän toimeenpanosta, että niin kuin sanoin, tämä suunnitelma oli varsin hyvin linjassa sekä kansainvälisen että kansallisen kehityksen kanssa. Ja tämä onnistui toki tarttumaan keskeisiin kysymyksiin ja tämän sisältö tosiaan linkittyy jo alkaneeseen ja meneillään olleeseen kehittämistyöhön. Se oli sen moottoroima ja se oli taas itse puolestaan moottoroimassa sitä siitä eteenpäin. Tämän suunnitelman ehdotukset on ollut kovin eri tasoisia, jota voidaan ajatella vähän kriittisesti, että se kenties on voinut vähän hämmentää tämän tulkintaa ja vaikeuttaa tämän niin kuin läpäisyvoimaa. Toisaalta voi olla, että tämmöinen monitasoisuus on jossakin kohden myöskin positiivinen seikka, eli se, tässä on ikään kuin monenlaiseen käyttöön voimaa ja punnittavaa. Tämä seurantavälineiden puuttuminen on ollut selvästikin ongelma tässä, että tässä oli paljon tavoitteita, osa oli semmoisia niin kuin hyvin konkreettisia ja osa taas oli enemmänkin tämmöisten niin kuin yleisten toiveiden tasolla ja näiden seuraamiseen ei ollut selviä mittareita juurikaan tässä esitetty, mikä on jälkeenpäin ajatellen, voisiko sanoa varovasti sanoi vähän niin kuin puute. Eli tämän tyyppisen suunnitelman, jos sen halutaan arvioida se vaikuttavuutta tosiasiassa, niin ne mittarit saisi olla hyvin paljon selkeämpiä. Yleisesti ottaen näissä meidän tiedonkeruuinstrumenteissa, eli tässä kyselyssä ja haastattelussa, niin kauttalinen arvioitiin tämän sisältö selkeästi niin kuin vahvemmaksi ja merkittävämmäksi kuin tämän toimeenpano, mikä ei ole tämmöisen suunnitelman yhteydessä mitenkään yllätys. Se on varmaan aika odotettavakin tilanne, että kootaan tärkeitä asioita ja sitten ikään kuin jäädään seuraamaan, että mikä niistä sitten niin kuin validoituu seurannassa ja niin paljon varmasti jää aina toteutumatta, mutta että se kävi kyllä ilmi näissä meidän mittareissa tämä näiden kahden asian ero. Tämä asiakkaan aseman vahvistaminen, tämä ykköspainopistealue, niin tässä oli ehkä jonkun, mä itse noin niin kuin yhteenvetän ajattelen, tässä oli jotain ihan positiivista. Meillä työryhmäläisille kävi ilmi, että monenlaista hyvää on tapahtunut. Tämä jo tänään esille tullut kokemusasiantuntijuusasia on ehdottomasti ollut tämmöinen positiivinen prosessi ja kehityskulku, joka tuntuu vaikuttaneen kentällä aika laajalti. Tämä on hyväksytty ja tunnistettu ja tämän toiminnan on koettu ikään kuin hyödyttäneen meidän mielenterveys- ja päihdepalveluita ihan aidosti. Mutta hieman yllätti itseni, että toisaalta myöskin asiakkaan asemaan laskettavia tämmöisiä niin kuin toimeentuloturvaan ja yhdenvertaisuuteen liittyviä pieniä toimenpiteitä on ollut aikamoinen litania tosiasiassa. Et kun näitä käytiin läpi ikään kuin lainsäädännön ja asetusten ja vaikka kelakäytäntöjen tasolla, niin voitiin todeta, että paljon kaikkea hyvää on tapahtunut. Eri kysymys on sitten se, että millä tavalla tämän yhteysmielisuunnitelmaa voidaan suoraan osoittaa. Mehän tarkastellaan varmaan tämän tyyppisen suunnitelman tätä vaikutusvoimaa myöskin semmoisen yleisen niin kuin, referenssin tai informaatio-ohjauksen kautta.
Tämä tahdosta riippumattoman hoidon käytäntöjen kehitys on ollut ehdottomasti positiivista ja on varmasti tämän suunnitelman yksi vahvuuksia tämän suunnitelmakauden aikana ja sen myötä tehtyjen aktiivisten kehittämistyön seurauksena, niin tahdosta riippumattoman hoidon käyttö on selvästi vähentynyt ja nämä käytännöt on inhimillistynyt. Tämä voidaan todeta ihan selvänä tämmöisenä ikään kuin voittona. Tässä on näitä tilastoja, tahdosta riippumaton hoito on määrätyt henkilötasolla, ne on laskeneet kautta linjan, toki kylläkin sitten merkittävästi alueellisesti eroten, eli näissä kaikissa indikaattoreissa me todetaan käytännössä niin kuin selviä maakunnallisia tai sairaanhoitopiirrettäisiä eroja. Mutta tässä on hyvä todeta, että tämä tahdonvastaisen hoidon käyttö on vähentynyt ainakin osittain ihan aktiivisen tämmöisen työskentelyn kautta tämmöisten pohjoismaisten ja kansallisten verkostojen myötä. Tämä edistävä ja ehkäisevä työ sai sekä näissä tiedonkeruissa kentältä ja asiantuntijan haastatteluissa selvästikin ehkä negatiivisinta palautetta, ja ehkä se jollain tavalla on tässä jo keskustelussakin tämmöisenä huolena tullut esiin. Nämä tavoitteet oli melko väljästi määriteltyjä, tähän ei ollut semmoisia konkreettisia ikään kuin toimenpiteitä juurikaan esitetty, vaan ainoastaan ajatuksia siitä, että meidän tulisi tämmöistä ylisukupolvista toimintaa niin kuin, tai työskentelyä niin kuin kohentaa. Toisaalta sitten tässäkin, kun näitä käytiin läpi näitä niin kuin tapahtumia ihan taustamateriaalien valossa, niin tosiasiassa aika paljon on tapahtunut yksittäisten hankkeiden tasolla tämmöisiä perheiden tukemishankkeita, koululaisten tukemishankkeita, mutta näitä ei voi suoraan yhdistää mielisuunnitelmaan. Kasteohjelmassa kyllä tapahtui monenlaista, mutta esimerkiksi kivakoulujen näiden hankkeiden niin kuin implementointi, mikä on meille monille tuttu ja vaikuttavaksi tiedetty interventio, niin sen yhteyksiä me ei voitu mielisuunnitelmaan suoraan niin kuin osoittaa. Tässä on kuva tämmöisestä yhdellä kasteohjelmasta tukea saaneessa hankkeessa tuotetusta preventiokatsausraportista, jossa on käytännössä ihan niin kuin käyttövalmis toimintaohjelma, mitä voidaan preventiivisen työn eteen tehdä, eli näyttöön perustuen vaikuttavaksi osoitettuja ohjelmia koululaisille tai perheille, joita tässä jatkossa voitaisiin ajatella, että otettaisiin hyvin konkreettisesti niin kuin tämmöiseen toimeenpanevaan käyttöön. Me todettiin tässä työryhmän keskustelussa pohdinnossa, että tämä teema on ehkä semmoinen, joka tuntuu elävän meidän järjestelmän kehityksessä, mutta paljon vähemmän me saadaan oikeastaan tässä niin kuin konkreettista aloitetta aikaan. Tämä on toistuvasti semmoinen jonkunlainen niin kuin toiveikas ajatus siitä, mutta että niin kenties nyt sitten tästä eteenpäin tämän seminaarinkin jälkeen ja tämän myötä, niin me voitaisiin tarttua jollakin tavalla konkreettisemmin näihin. Tämä alkoholijuomien myynti, joka oli jäsenet tuossa yhdeksi seurannan tavoitteeksi, niin voidaan todeta, että absoluuttisen alkoholin myynti on vähentynyt. Tässä indikaattorissa ja muissakin huomataan kyllä semmoinen pikkusen ehkä kiusallinen seikka, että nämä myönteiset kehityskulut on usein alkanut jo hieman ennen tämän suunnitelman niin kuin toimeenpanon tai valmistumisen toimeenpanon alkamista. Eli tässäkin alkoholin myynnin lasku on alkanut vuodesta 2007. Siihen on varmasti osaltaan vaikuttanut nämä aktiiviset alkoholiveron korotukset, joista sitten tämä ensimmäinen on tullut jo ennen suunnitelman kautta. Alaikäisten nuorten aikuisten humalaikuinen juominen on vähentynyt, mikä on varmasti kertoo jostain hyvistä suunnista. Alkoholikuolleisuus ja myös päihteiden vaikutuksen alaisena tehdyt väkivaltarikokset, nämä kaikki on myöskin laskenut sitten vuodesta 2008 eteenpäin jälleen alueellista vaihtelua ilmentäen. Tämä mielenterveys- ja päihdepalvelujen järjestäminen on jossakin mielessä nyt sitä semmoista niin kuin kovaa suunnitelman niin kuin kohdealuetta, johon kohdistuu paljon mielenkiintoa. Tässä oli kaksi semmoista isoa trendiä, jotka on meidän palvelujärjestelmän kehittämisen teemoja, eli tämä mielenterveys- ja päihdepalvelujen jonkinlaisten integrointi ja sitten tämä avohoidon ensisijaisuuden korostaminen ja laitoshoidon purku. Ja nämä on kaksi semmoista suurta trendiä, joiden suhteen voidaan todeta, että tämä suunnitelma on ollut aktiivinen ja toiminut varmasti referenssinä näiden asioiden parissa työskentelylle hyvinkin ja antanut semmoista sekä informaatio-ohjausta ja selkänojaa sitten niille toimille, mitä on tehty sitten alueellisesti. Mielenterveysperusteista työkyvyttömyyttä koskevia tavoitteita, ne on edennyt itse asiassa monilta osin. Työkyvyttömyyteen ja työterveyshuoltoon kohdistuneita aktiivisuutta voidaan todeta seurannassa.
Kuitenkin pieni huoli on siitä, että miten tästä eteenpäin nyt meidän taloustilanteen ja myöskin tiettyjen poliittisten niin kuin, ikään kuin valintojen myötä, niin miten jatkossa tässä suhteessa tapahtuu. Ja tässähän tämän mielenterveyspäihdepalvelujen järjestämisen ja sitten myöskin tämän viimeisen niin kuin painopistealueen osalta tämä sote-ratkaisu on hyvin keskeisessä roolissa, eli se toisaalta niin kuin tulee ottamaan paljon tämän suunnitelman niin kuin tavoitteista ikään kuin hoitaakseen, mutta myöskin ehkä jollakin tavalla sitten niin kuin, häiritsee tämän prosessin kokonaisarviointia. Mutta tämä sosiaali- ja terveyspalvelujen niin kuin palvelurakenteen niin kuin integroiminen tähän tulee tukemaan mielenterveys- ja päihdepalvelujen integraatiota jatkossa ja myöskin perus- ja erikoissairaanhoidon integroitumista. Et siinä mielessä meillä on aika hyviä mahdollisuuksia tämän mahdollisen sote-ratkaisun kanssa näköpiirissä. Tämä tahdonvastaisten hoitolähetteiden niin kuin indikaattori. Se kertoo myös tämän niin kuin tahdonvastaisen hoidon vähenemisestä, mutta mun mielestä se kertoo myöskin aika paljon meidän kokonaisjärjestelmän toimivuuden kohenemisesta. On aika niin kuin itsestään selvää, että tahdonvastaiset lähetteet kertoo jollakin tavalla meidän avohoidon myöhästymisestä, epäonnistumisesta ja niiden selvä niin kuin väheneminen niin jollakin tavalla kertoo, että me onnistutaan puuttumaan asianmukaisemmin tämmöisiin niin kuin vaikeampiin mielenterveysprosesseihin. Tässäkin on selviä alueellisia eroja jälleen kerran, että tämä on toistuva havainto tässä meidän seurannassa. Psykiatrisen laitoshoidon hoitopäivät on ollut tietenkin semmoista hyvin positiivista trendiä seurata tässä alueellisia eroja, mutta käytännössä niin näitä on kautta valtakunnan niin näitä hoitopäiviä, eli tarkoittaa samaa kuin sairaan sijoja pystytty vähentämään jo pitkällä juoksulla, ja tämä trendi on tuntunut jatkuvan myös tämän suunnitelmakauden aikana hyvin positiivisessa hengessä. Tähän on se, mikä tässä on, ja tämä on sitä myöskin tämän kehittämistyön kovaa ydintä, että tähän on tapahtunut tämän parhaimmillaan tämmöisten aktiivisten reformien, eli nimenomaan avohoidon kehittämisen, sen osaamisen syventämisen ja prosessoinnin kautta, niin että me ollaan kehitetty monipuolisempaa, vaikuttavampaa avohoitoa, ja sitten voitu laskea näiden sairaalahoitopäivien tai sairaansijojen käytön määrää. Näitä tämän työn sankareita istuu myöskin tässä salissa aika paljon. Eri sairaanhoitopiireissä on ollut toimijoita, jotka on tarttunut tähän asiaan ja nimenomaan tavoitteellisesti tehnyt sitä työtä. Näiden ohjauskeinojen kehittämisen osalta niin me jäätiin vähän semmoiseen hieman skeptiseen arvioon. Ja nimenomaan ajatellaan, että tämä sote-ratkaisu tulee jollakin tavalla niin kuin syömään ikään kuin tämän tavoitteen tai painopistealueen niin kuin eväitä jossain määrin. Tai toisaalta myöskin ottamaan, niin kuin muuttamaan meidän ohjausjärjestelmää sillä tavalla, että se tosiasiassa sen pitäisi vahvistua tämmöisen ohjauskeinojen. Tässähän oli kysymys koulutuksen kehittämisestä, suositusten kokoamisesta, resursseista ja koordinoinnista ja myöskin lainsäädännöstä. Ja näiden alueilla on hyvin vaihtelevasti tapahtunut semmoista kehitystä, mitä ehkä alun perin sitten niin kuin ajateltiin. Jos yhteenvedän näistä arviointijohtopäätöksistä ensin, niin mä olen tosiaan vilautellut teille niin kuin tiedonkeruun palasia ja voin vain niin kuin viitata keskusteluun, jota on käyty, mutta me arvioitiin tämän ryhmän niin kuin, työn loppusuoralla, että tällä suunnitelmalla on ollut myönteinen vaikutus erityisesti tämän tietoisuuden lisääntymisen kautta ja tämmöisen ikään kuin referenssien toimisen kautta, ja se on lisännyt meidän tietoisuutta asiakkaan aseman tärkeydestä ja myöskin kuitenkin tämän edistävän ehkäisevän työn merkityksestä, vaikkakin mä totesin, että se ei ole konkretiaan tämän kauden aikana niin paljon mennyt. Ja sen voima on ollut juuri se, mistä mä lähdettiin liikkeelle, eli tämä on sen linjakkuus niin kuin yleisen tämmöisen kehityskaarien kanssa, niin on ollut sille tietenkin tämmöinen myönteinen tekijä. Todellisuutta on se, että tämä suunnitelmakausi on osunut yksiin tämmöisen ikään kuin laman ja meidän palvelurakenteen ongelmien kanssa, ja se on varmasti kärsinyt osittain sitten siitä. Ja myöskin se, että meidän huomio on tähän sote-uudistukseen niin paljon keskittynyt, on saattanut hieman syödä tämmöistä läpäisyvoimaa ja ehkä myöskin semmoista medianäkyvyyttä, joka tämmöisen ohjelman kanssa on tärkeä vaikuttava tekijä. Ja toki kuuluu aina sanoa, että tämä suunnitelma olisi onnistunut paremmin, jos tähän koordinaatioon olisi voitu ja toimenpanoon olisi voitu suuntaa enemmän resursseja. Minulla on nyt kolme diaa ja sitten vielä neljäs, jotka on sitten nämä tosiaan mun tärkein tai meidän työryhmän tärkein lopputulema, eli nämä suosituksessa me todetaan, että nämä asiakkaan asemaa koskevat tavoitteet on jatkossakin hyvin keskeisiä.
muutokset meidän niin kuin ihan kansainvälisessä niin kuin kontekstissa ja myös meidän palvelurakenteessa on aina riski näille meidän tälle mielenterveyspäihdeasiakkaille ja heidän osallisuudestaan ja etuisuuksistaan on pidettävä ihan erityisesti huolta. Varhain puuttumisen keinoilla on osoitettua vaikuttavuutta ja niihin tulee jatkossa tarttua ihan konkreettisiin päätöksiin ja toimenpitein. Tämä trendi laitoshoidon minimoimisesta niin, ja myöskin integraatiosta erikois- ja perusterveydenhuollon kanssa ja somaattisen sairaanhoidon kanssa tulee, siihen voidaan sitoutua jatkossakin. Ja itsemurhien ehkäisyohjelma on ainakin syytä pohtia, että pitäisikö meidän jatkossa ottaa itsemurhien ehkäisyagendalle uudestaan, vaikka tämä positiivinen trendi on jatkunut jo pitkään. Me odotellaan nyt pari viikon päästä niin viimeisiä lukuja ja voidaan sitten keskustella asiasta lisää. Tulevaisuuteen liittyviä suosituksia. Näiden palveluiden tulee olla voimakkaasti agendalla, kun me rakennetaan uusia palveluita ja hallintojärjestelmiä. Ja tätä integraatiotyötä on syytä jatkaa, niin mielestäni päihdepalvelujen integraatiota ja muuta integraatiota. Me nostettiin vielä tässä keskustelussa erikseen esiin tämä asumiskuntoutuksessa olevien asiakkaiden asema, jota tässä ei ollut tässä suunnitelmassa hirveästi huomioitu, mutta se on hyvin keskeinen asiakasryhmä monessa mielessä niin kuin terveyshyötyjen ja hyvinvoinnin ja toisaalta myöskin tämän laitoshoidon purun kannalta, ja se olisi syytä ehkä nostaa jatkossa voimakkaammin esiin. Tietojärjestelmien merkitys tämmöiselle kehittämistyölle on ihan elintärkeää, ja se me tuodaan tuossa raportissa kyllä ihan selvästi esiin, että jos halutaan jatkossa vaikuttavuutta, niin meidän tulee huolehtia, että meidän järjestelmät palvelee meidän kehittämistyötä. Päätöksentekoon suosituksia. Mielenterveys- ja päihdekysymysten on oltava kaikilla agendoilla jatkossa, kun tehdään kehitystyötä, on se sitten tämmöistä niin kuin etäisempää kehitystyötä tai sitten ihan tätä ytimeen menevää niin kuin päätösten tekoa. Ja tämän sote-ratkaisun myötä tehtävien tämmöisten niin kuin järjestelypäätösten yhteydessä niin meidän täytyy ottaa mielenterveys- ja päihdekysymykset sinne ihan konkreettisesti mukaan tässä vaiheessa. Toinen vaihtoehto on rakentaa joku uusi kehittämisohjelma, mutta niin mä tässä vaiheessa olen esittämässä, että näihin järjestämispäätöksiin tulee mielenterveys- ja päihdeongelmat vahvasti mukaan. Eli nämä kysymykset tulee ottaa jatkoksi niin kuin painopistealueeksi, kun valmistellaan uusia rakenteita. Mä aamulla heräsin pikkusen etukenossa, kun tämä tilaisuus oli tuossa mielessä pyörinyt, ja päätin, että mä yritän kolmella virkkeellä lopuksi niin kuin kiteyttää sen, mitä tässä suunnitelmassa ehkä on ollut kysymys ja mitä se jatkoi. Ja nyt ne on tässä ne virkkeet, ja mä voisin itsekin lukea, että menikö yhtään kohdilleen. Kyllä. Näin. Seison tämän takana niin tässä päivän taittuessa kohti iltapäivää, että niin, näin sen asian voisi kiteytetysti sanoa. Ja mä kiitän mielenkiinnosta ja toivotan kaikille oikein mukavaa ja antoisaa seminaaripäivää. Kiitos Sami Virkolalle.